Kamera käy. Käykö? Käy. Olen saaristoesittelijänne Aristoteles. Ja täällä on huvilamme. Siellä ei juurikaan vessoja löydy. Here is meri. Suomen saastunein meri. Sauna. Där. Ja laituri siellä jossakin, mutta kuka sitä näkee? Ei kukaan. Sitten jatkamme matkaa kohti huoneistoa. Täällä on Riikka Mäntynen. Pieni hetki. Nyt täytyy... Kuvaaja on vähän myöhässä. Saattaa olla Tikko Jurpelo. Noniin. Riikka Mäntynen, Sari Pohjola. Eilen grillattiin. Sanna Nurmi. Tulemme katsomaan grilliä. Kuuluu tähän. Kuten huomaatte, piffit tähän epäonnistui. Harja. Sitten Laukkioiden minigrilli. Täällä on pienkutennareita. Terassia kuvataan tässä. Oikealla myös jatkuu. Tää kusipaikka tuolla. Ja sitten menemme kohti kitaraa. Täällä piileskelee jonkun perse. Saattaa olla Sali Pohjola. Salaryypylä. Tuossa on, huomaa tämä tölkkien paikka. Ei ole paljon juotu. Se purkkipatki. Hitala. Meillä on noin saatana kynttilät. Meillä on täällä stereot, kotivideot, kaikkia uunissa löytyy. Tossa. Menemme huvilaan. Jaana här, Vilar här, Ari här. Häris. Jaloviinan pullo, joka on täynnä vettä. Tuo täynnä. Hei, kuvaaja haluais nyt pienen... Vesihuikka, kuva ja... Joo. Se on vettä. Ei sulle ennenkään ole maistunut se. Okei. Vettä! Aikuisten oikeesti. Takka. Riika Vilar här. Nyt menemme... Eikö nyt katsotaan tää. Tässä on Elisaar, niinkö tämä koko saari. Siitä saa kaikki selkeän kuvan. Kaikki tietää missä me ollaan nyt. Hienoa. Ja nyt menemme... Tästä pääsee niinkö kuseelle niinkö tonne niin sanotusti luontoon. Sekä miehet että naiset. Oven pidikin on joku pöllinen, mutta ei se voi mitään. Komeroja näissä ei juuri käyty. Täällä Viilar, Sartsa ja VP. Koska se on pantu yhteen tuon punkka, niin se on niinku helppo silloin niinku erilaisia asioita. Nyt siirrymme keittiöön. Täällä on jääkaappi. Ei ole orasmerkkinen, mutta siellä on muutakin kuin alkoholia. Kaikki näkee tämän makkarapakin. Meillä on makkaroita. Ja meillä on myös sinappia. Sitten esitellään meidän... Uuni. Siellä on pata kattilaa soimaan. Ja liisit on tulossa. Jaana laittaa parhaillaan ruokaa. Täällä on sinappia ja perstaskussa on vähän niinku erilaisia asioita. Ja sitten huomaatte tämän erikoisuuden, kun tullaan tänne toiseen makukammarin, niin Sanna ja Seija ei yllättäen ole laittanutkaan näitä punkkia yhteen. Taikka Kannokserkki voisi niin luullakin. Mutta, ja täällä on takka. Pikuuni. Miten tuo hana toimii tossa takas? Se on tosta vaan määntää näin, niin se lähtee heti alkaa päriseen. Joo, aivan hieno. Joo. Ja tässä on kato, erilaisia hanoja ja... Alright, joo. Nähty. Sitten nopeasti Tammimetsään katsotaan. Okei. Juoksemme Tammimetsään. Se on tuolla. Tuon kumpareen takana, mutta
kuvaaja sattuu olemaan väsynyt eikä pystytä siihen suoritukseen tänään. Kuka ostaa tämän mestan? En minä ainakaan. Roskis! Tosin. Tilaisuus on päättynyt. Sanon vielä jotain semmoista niinku tosi fiksua. VP on fiksu.